Mutta nyt on, kuulkaas, hyvät ihmiset, tullut aika ja hetki, jota joku on voinut jopa odottaa. Yllättävää kyllä sinällään, että radiossa mitä odotettaisiin, mutta nyt on kyllä sellainen, väittäisin näin. Tutustumme Oskari Oravikoskeen. Hänestä on tulossa hyvä vauhtia Leppävirran Oravikosken ehkä kuuluisin asukki. Ja hänestä kertova näyttely muun muassa on nyt avattu Leppävirran kirjastossa. Tämä on ihan taivaan tosi. Mutta kuka tai mikä tämä Oskari oikein on tai oli? Petri Julkunen meni paikan päälle ja selvittää tämän asian. En ole aikaisemmin moista nähnyt. Luuranko pelaa shakkia? Luuranko tansseissa? Luuranko tilaamassa pizzaa? Luuranko etsimässä suklaata? Leikkaamassa totta kai nurmikkoa? On pilkillä moottoripyörän selässä ja ilmeisesti tarinan lopussa tuijottelee sitä suurta tanskalaista puhelinta, mihin aina puhutaan illan päätteeksi. Kyseessä on siis valokuvanäyttely Oskari Oravikoskesta ja hän on itse täällä nurkassa, joten kun viime kesänä tuli haastateltua velmies patsasta, niin ehkäpä looginen jatko on haastatella luurankoa. Hyvää päivää, arvoisa luuranko. Ei sano mitään. Ovatko nämä kuvat miten edustavia kuvia teidän elämästänne? Tällaistako se aina on? Ei sano vieläkään mitään. Joko irvistää tai nauraa. Hyvin paha sanoa tästä ihmestä, koska se on ihan samanlainen. Onko kenties luvassa jatkoa näille seikkailuille? Luuranko on täysin hiljaa. Suomi kiekkopaidassa ja irokeissa. Seppo Hinkula, sä tiedät vähän enemmän tästä kaverista. Onkohan aina näin pidättyväinen? Se on vain silloin, kun on mikrofonit paikalla. Kotoisella siltä juttua tulee ihan niin paljon kuin jaksaa kuunnella. Mikä on sun suhteesi näyttelyn päähahmo Oskari Oravikoski? No on se ollut muutaman vuoden asuinkumppani, että se ei ole tuolla telkkarin takana ja tuijotellut aina päivät pitkät minua, niin pakosta asiaa tutuksi tulee. Mitä tapahtui, että päädyit asuinkumppaniksi muovilurangon kanssa? No kun muutin aikanaan Oravikoskelle, pieni kylä, mukava kylä, mutta sen tiesi, että talveksi tulee aina semmoisia hankalia aikoja, että mitä tehdä, niin siinä sitten rupesin miettimään jotain kaveria, joka kanssa voisi jotain valokuvata ja muuta. Ja googlettelin erinäköisiä ideoita ja sitten yhdeltä saksalaiselta postimyyntisivustolta, niin myyntiöräänsä viimeisiä pantiin poistomyyntiin, niin sieltäpä minä sen sitten tilasin. Ja sitten rupesin inhimillistämään sitä tässä vuosien varrella, että siitä on tullut nyt ihan, voisiko se kantaa asukas Oravikoskelle, että käyttäytyy niin kuin muutkin siellä. Siinä mainos Oravikoskelle, puhutaan asiasta kohta eteenpäin, mutta oliko ihan niin kuin normi nettitilaus, että saada luuranko kotiin? Joo, ihan normi nettitilaus. Muistaakseni 3-4 päivää sitten, kun panin tilauksen, niin se oli haettavissa postista. Että olen kuullut huhua, että olet huristellut ympäri Oravikoskia luuranko kyydissä. Pitääkö tämä paikkansa? Joo, eihän se itse kävele, niin pakkohan se on jollain kuskata. Ja kyllähän sen kyläläiset alkuun katsoa, että onko tuo ihan terve, mutta kyllä se ihan terve tuo luurankokin Oskarikin on. Niin. Tulivatko kyselemään, että onko kaikki nyt ihan kunnossa? No ei ne nyt sentään, mutta kyllä se nyt kasvu ilmeistä näki. Niin. Mutta kyllä se tuli tutuksi, että esimerkiksi kun meillä oli yksi, olikohan se kesäkauden avajaiset, niin toista sataa kyläläistä kävi kuvattamassa itsensä Oskarin kanssa, että kyllä se siinä tutuksi tuli. No tämä Oskarin elämä vaikuttaa niin kuin varsin aktiiviselta, pilkkimistä, karaokea, auringonottoa. Minkälainen hahmo on kyseessä, kun hän itse ei nyt tuossa suostunut oikein kertomaan, niin avaa saa nyt vähän, että millaisesta persoonasta puhutaan? Sellainen, joka on valmis kaikkeen, mitä sille esittää, että ei se ole vielä mistään kieltäytynyt, niin mukaan on lähtenyt, kun on kainalo ottanut. Niin. On se kyllä sikäli, että kyllä se aina joskus jostain kärsii, että kun tehtiin sukellusvideo, jossa sukeltaja pelasti sen sitten järven pohjasta luistimet jalassa, niin toinen silmä sillä sinne jäi. Mutta ei se ole siitäkään valittanut, että sen takia uusimmissa kuvissa on vain yksi silmä. Että mitä sä toivot tämän näyttelyn kertovan täällä kävijöille? Eikä siihen tarvitse kertoa mitään. Pääasi, että se tuottaa hyvää mieltä ja tällaiset, kun asioita pistetään
sellaisiin ympäristöön, missä niitä ei normaalisti nähdä, niin että ne saavat niin kuin hätkähdyttämään. Niin kuin esimerkiksi tämä väki, kyllä käyttää melkein Oravikoske mainoksesta kävisi, että monipuolista asioita siellä pystyy tekemään. Luurangot ottaa aurinkoa. Jatketaan aiheesta kohta. Siinä iskee luu valo vielä. Valokuvaamista harrastava Seppo Hinkula siis on se, joka kuskailee Oskari Oravikoske ja Petri Julkunen jatkaa tuosta aiheesta vielä ensi tunnilla. Pohdimme sitten vähän muutakin kuin pelkästään luurangon syvintä olemusta. Yle Radio Suomi. Aina suorana. Millä mielellä siis uuteen asuinpaikkaan, jos mielessä siintää vähän rauhallisempi ympäristö ja pieni kylä? Mennäkö sisään niin kuin karmit kaulassa? Täsmää nyt on. Yrittäkäähän kestää vai sitten tosi hiljaisesti ja vaivihkaa tunnustellen, että miten hän täällä pitäisi oikein elää ja oleskella. No sitten on vielä kolmaskin vaihtoehto. Voi tehdä niin kuin Seppo Hinkula. Tilaa Saksasta muoviluurangon ja tämän jälkeen vähän inhimillistää luurankoa ja vie sen leppäverran Oravikoskella eri paikkoihin. Ottaa aiheesta valtavan määrän valokuvia niin paljon, että leppäverran kirjastossa on aiheesta nyt näyttely. No nyt ainakin kylä tietää, kuka on Seppo Hinkula. Mitähän sillä kylillä on tuumattu miehestä itsestään? Kylälle paluumuuttajasta, joka tarvittaessa kurvailee autolla muoviluuranko kyydissä. Petri Julkunen ottaa selvää. Luuranko-näyttelyn tai Oskari Oravikosken elämännäyttelyn takaa löytyy mies, joka aikoinaan muutti itse Oravikoskelle. Miksi muutit? Millainen tarina sulla on taustalla? Sellainen tarina, että mä 80-luvun oli Kuopiossa töissä lääninhallituksessa ja silloin löysin Oravikosken. Että silloin alkoi tämä muutos, että kaivos loppuu ja asuntoja myydään muille. Että perheen kanssa muutettiin silloin ja lapset niin kuin vietti lapsuutensa Oravikoskella. Ja sitten kuitenkin muutettiin jossain vaiheessa takaisin pohjoiseen ja nyt sitten muutama vuosi sitten, kun työt loppui ja eläke oli lähellä, niin aloin miettimään, että mitä sitä sitten, kun isoksi tulee. Se on kiva kylä järven rannalla, jossa on vielä paljon tuttuja jäljellä, että jospa sitä hirpasisi sinne. Ja sitä kautta sitten tulin takaisin Oravikoskelle, että nyt on reilut 50 vuotta siinä asunut. Millaista on muuttaa vanhaan kaivoskylään? Pikkukylä, joka sijaitsee tässä Kuopion ja Leppävirran välillä niin kuin vuosien jälkeen. Mikä oli muuttunut? Ei oikeastaan mikään. Kysyvät vaan, että missä sinä käväsit niinkö? Suunnilleen, että sen verran tuttuja kuitenkin tuli vastaan, että sitä niin tuli, oli vaan niin hetken poissa. Että ei siinä niin kuin sen kummempia. Mutta kyllähän se tuollainen, tämä on sikäli poikkeaa maaseutukylistä, että Oravikoski ei ole maaseutukylä, että jos on maalaistalo siellä ja toinen täällä ja jossain kauppa ja ihmiset tuntee toistensa historiat niin, että naapurit kantaa vielä kaunaa siitä, että joku isoisän isä kävi naapurin pihan pistää paksuksi eikä maksanut ruokkajaa, niin että kun tuo on kaivoskylä, joka on perustettu, voi sanoa, että yhden tilan alueelle, siihen on tullut aikanaan ihmiset ympäri Suomea ja siellä edelleenkin ihmisiä asuu ympäri Suomea, niin siellä on totuttu siihen, että ihmiset ovat erilaisia, ihmisillä on erilainen historia ja näin poispäin, niin on tällaista luurankon kantajakin siellä sieltä. Niin. Tähän olikin tulossa, että miten sä määrittelisit kylähullu ja kyläaktiivin eron? No, aktiivi, jos saa tehdäkin jotain. No, mutta sä oot siis pitänyt mieltäs virkeillä ihan uskomattomilla projekteilla. Oskari Oravikoski, luuranko netistä ja valokuvanäyttelyyn. Valokuvaat, blogaat. Onko se niin kuin elinehto, että pysyy mieli virkeen? Niin, onhan mulla sitten vielä laulava koirakin. Joo, ei se ole, se on just tätä tässä iässä, niin mitä tätä dementia ehkäisyä keksiä. Ja jos talvetua istuu sisällä tuijottaa tuota telkkaria ja kesät istuu järvellä ja tuijottaa nuotiota, niin ei se sitten pitkässä tähtäimessä niin kuin kovin pitkälle kanna. Että aina kun tulee semmoinen idea, josta arvaa, että et tästä ei oikein ihmiset oikein tiedä, miten suhtautua, niin silloin siihen pitää tarttua. Ihaltava asenne. Ja ootko pysynyt nyt sitten ihan kyläaktiivi vai kylähullun maineessa, vai onko se luurangon kantaja? Sitä pitää kysyä kyläläisiltä, että mulla ei ole
kokemusta noista psykologisista arvioista, niin en rupea arvioimaan itteeni. Oliko helppo saada luurankonäyttely kirjaston tiloihin? Mä lähetin muutamia kuvia tänne, että mitä luulette, että ymmärtääkö savolainen huumori tällaisia kuvia. Ja sitten, että ei vissiin ymmärrä, kun ei muutamaan päivään tullut vastausta. Mutta sitten tuli meille, että joita anteeksi, että vastaus viivästyi, että he on täällä vaan muutaman päivän naureskelleet näille kuville, että kyllä nämä savolaiset kestää tänne. Vilkaistaanko vieraskirjaa? Siellähän oli ilmeisesti hauskoja otoksia, mielikuvitus toimii. Ihan hyvää mielinäyttelystä, hymiönaama, hienoa Oskari. Sitten, että moi, olen ihastunut yhteen meidän luka Onniin. Selvä, se ei liittynyt ihan tähän. Mitäs tuossa luki? Olipa hupaisa näyttely. Sydämiä, kommentteja. Oskarilla on hieno uusi elämä, ja siinä Tuula. Kiitos ihanasta lomaviikon huumoripläjäyksestä. Joo, poikia vähän pelotti, mutta halusivat osittain kierroksen äiti 5 ja 3-vuotisten ihmisten kanssa. Joo, on täällä vielä yksi. Halit laulavalle koiralle. Mutta eikö sitä ole ihan hienoa palautetta? On, siis en ole tällaista palautetta. Mulla on 5. näyttely ja tämä ei ole vasta ollut kuin 4 päivää. 5. päivä menossa ja tällaiset palautteet jo vieraskirjassa, niin kyllähän se ei sydäntä lämmittää. Nonni, sinne Leppäviran kirjastoon, Mars, jos vähänkin kiinnostaa. Ja kiinnostaa tietenkin. Seppo Hinkula haastatteli Petri Julkonen.